Moi, mun nimi on Jesse Posti. Mulla oli semmonen tilanne elämässä, että mun piti vaihtaa vähän edullisempaan ja pienempään autoon. Ja se oli oikeastaan se syy, minkä takia mä lähdin mun autoa myymään. Mä olin kuullut Autovexista mun kavereilta hyvää, he oli käyttäneet Autovexia ja sen lisäksi mä olin nähnyt Autovexin mainontaa paljon ja halusin kokeilla. Palvelukäyttöhän oli ihan äärettömän helppoa, ei tarvinnut kun mennä nettiin ja muutama minuutti, niin siellä oli ilmoitus jo kanavilla. Mun mielestä myynnin osalta niin ei ollut oikeastaan mitään haastavaa, että siinä oli Autovexilta itse asiassa yksi kaveri vielä soittikin ja vähän jeesasi ilmoituksen parantelemisessa. Hän sanoi, että kannattaa lisätä vielä toi ja toi juttu, niin sitten autoliikkeet kiinnostuu enemmän. Eli enemmänkin oli vaan positiivista, ei oikeastaan mitään haasteita. No kyllä mä suosittelen Autovexia ehdottomasti sen takia, että mä oon itse kokenut joskus sen rumban, kun sä otat autoliikkeihin yhteyttä yksi kerrallaan ja kysyt sieltä tarjouksia sun autosta, niin sä voit yhden paikan kautta kotisohvalta saada monia yhteydenottoja ja tarjouksia sun autosta, niin se on vaan niin helppoa. Ja mun mielestä Autovex sopii, mä sanoisin, että kaikille. Jos sä oot myymässä autoa, niin Autovex, ei ole muuta vaihtoehtoa. Jos mun pitäisi kuvailla 3 sanalla kokemusta Autovexista, niin se olisi helppo, selkeä, nopea.